Tukaa noita vanhoja muistelemaan. Olisikohan Annakin napattu? Enkä mä tajua. Mä heräsin yöllä lattiolla ja muista yhtään mitä tapahtuu. Minulla kuule ei ole enää mitään hämätä. Kerran rikollinen, aina rikollinen. No hei. Mä luulen, että kaappaaja on selvinnyt. Maksa velkas. Asiat meni vaan niin kuin ne meni. Niin ne kaikki sanoo. Tee testamentin kumoamista noin vain saatana.